Thomson. Kokko pelaa sinne Suomelle maalin taakse. Rautiainen on maalin edustalla. Maalahti puolestaan viivassa ja tässä on Robert Leino. Leinolta Thomsonille ja Thomsonin tykki puhuu. 32,5 sekuntia jää kelloon ensimmäistä erää, kun Thomson kaventaa tämän ottelun 2-3. Ja kyllä lähtee. Jos ei ollut rannenlaukaus tämä, niin kyllä Lassi Thomsonin one-timer myöskin lähtee vaivattoman oloisesti ja se lähtee tarkasti. Joo, siinä ei tarvii mailla kovin pitkään saattoa tuonne taakse. Katsotaan, tuosta hienosti sahataan ensin vapaa väylä siihen. Ja voi olla, että olen tässäkin asiassa väärässä, mutta tuskin on, jos sanon, että ei jäänyt varmaan kauden viimeiseksi maaliksi. Pelataan Macellille toiselle puolelle. Häneltä loistava rystyjättö ja näin pistää Thomson kiekon uudestaan maaliin ja Pekka Saravo oli oikeassa. Jäänyt kauden ainoaksi maaliksi tuo ensimmäisen erän osuma. Lassi Thomson pelaa kyllä aivan loistavaa iltaa. 2 maalia ja nimenomaan 2 ylivoimamaalia jo tähän iltaan. Joo, sitten varmaan sanoa, ettei tuskin jää tämän ottelun viimeiseksi. Voisi nyt olla niin kuin briljeerata, mutta joo, kyllä tuommoista laukausta niin ehdottomasti kannattaa käyttää. Ja hyvin Ilves sitten loppujen lopuksi rakenteli tuon paikan. Tappara pelasi ihan hyvää 5-3 vastaan alivoimaa, mutta kun kiekko liikuttaa tarpeeksi kauan. 1,5 minuuttia ylivoimaa kulunut. Thomson nappaa kiekon maalin taustalla. Edelleen Thomson pääsee laukomaan. Aukko on kuitenkin suoraan päin Jaatista. Ilves ylivoima jatkaa. Maalahti. Thomson suoraan syötöstä ja paukkuupa komeasti. Lassi Thomson laukoo suoraan syötöstä. Ja se on jälleen sellainen kuti, että se ei jätä minkäänlaista mahdollisuutta Juhana Aholle. Ilves siirtyy 4-2 johtoon ylivoimalla, kun 16.51 on pelattu ja Lassi Thomson näyttää, että hän on yksi ehdottomasti ensi kauden. Sen jälkeen maalinäyttöön Macellin paikka. Rajaniemi selvittää ja siinä on lähellä Macellin liigauran ensimmäinen hattutemppu. Thomson pommittaa ja pommittaa Ilveksen. 1-4 johtoa Lassi Thomsonin piiskan sivaltaa. Macelli tuulettaa vasemmassa viistossa. Ilveksen 4. maali tähän iltaan ja Lassi Thomson tarjoilee tykkiä siniseltä. Illan ensimmäinen tehopiste kauden 5. Thomson. Ja näin tulee jälleen, ja tulee Ilves vahvasti. Rytmitystä Lassi Thomsonille. Thomson laukoo! Ja laukoo sellaisen laaserin, että Patrikainen joutuu antautumaan uralla ensimmäistä kertaa. 7-2 Ilves johtaa. Katsokaa, mikä rytmitys taustalle ja ennen kaikkea, mikä laukaus. Hyvin antaa Robert Leino taakse ja Thomson laukoo. 19-vuotias Ottawa Senatorsin sopimuspelaaja kesällähän. Senators varasi Thomsonin ensimmäisellä kierroksella. Iso Mustajärvi hakee omaa ratkaisua, kiertää maali pienestä kulmasta maali eteen Piipposelle. Aivan ei pääse Saipa hyökkäjä väliin, sitä kääntää Ilves 2-1 Leino. Thomsonin paikka ja siinä on maali! Välittömästi vasta iskusta Ilves iskee pelin 0-2. Loistava tarjoulu toiselle puolelle ja näin Lassi Thomson täräyttää kiekon verkon perukolle kauden 4. maali. Tässä nähdään paikkaan Saipala. Iso Mustajärvi pelaa Piipposelle. Sen jälkeen viisikot rakoilevat sen verran, että Saipala on alakerrassa ainoastaan paikalla. Robin Salo ja Robert Leinon namupassi toiselle puolelle Lassi Thomsonille, joka naatiskelee kiekon Westerholmin selän taakse. Ilves johtaa 0-2. Lähtee Suomi vauhtiin. Nyt on hyvin hyökkäyksessämme ryhmää mukana, kun Suomi tulee pelaa Rautiaiselle. Rautiainen ei siitä Sallisen edessä lauo. Lassi Thomson laukoo! Ja laukoo tämän ottelun tasoihin! 2-2 Lassi Thomson! 5-0-7 pelattu ottelun 3. erää, kun Ilves lyö tämän kamppailun tasoihin Thomsonin kauden 6. maalilla. Matala laukaus. Tuohimaa me ei saa uittotunnelia kiinni. Ja siellä on rutkasti tilaa. Ja nyt saa sitten osasto 4-1 heitellä lippuja liehumaan. Siinä
Lassi Thomsonin laukaus Teemu Talberin jaloista ja numero tasan 2-2. Erinomaisen hieno jännitysnäytelmä saadaan torstai-iltaan Helsingissä. Aktiivisempana ja nopeampana. Se pääsee jokaiseen kiekkoon, voittaa kaksin kamppailut. Ja tällä hetkellä Sport vai hiihtää perässä. Ja sitten tulee se ansaittu maali. Ja sen räväyttää Lassi Thomson. Hyvällä laukauksella alakulmaan. 9.08 on pelattu. Täydellistä Ilves-hallintaa. Aivan yhtä päätyä. Ollut tämä ensimmäinen 9 minuuttia. Ja ansaittu avausmaali. Se on Lassi Thomsonin, nuorten leijonien kapteenin, 7. maali tällä kaudella. Ja Ilves johtaa 1-0. Hyvä lepauksen jättö Antoselle ja kikkapojat petaavat Thomsonille paikan. Ja siinä on oma pelaaja Stefan Steenin edessä myöskin häiritsemässä tuota tilannetta niin, että Steen ei näe ollenkaan. Ja Thomsonin rannelaukaus on laadukas. Sinne uppoaa ja Ilves avaa maalihanat keskiviikkoillassa.